Morjesta, morjes! Tervetuloa taas Ysärikesän pari. Tällä kertaa me lähdettiin vähän vaeltamaan. Vein teidät nyt kierrokselle tänne Hervannan metsiin. Täällä on hienoja polkuja ja mikä sen mukavampaa kuin poimia muutama mustikka ja käppäillä. Ja tietysti puhua elokuvista, niin kuin aina, ainakin tähän ohjelman luonteeseen kuuluu. Tällä kertaa viikon makupalana onkin sitten aikamoinen pläjäys. Nimittäin Supernator. Ymmärrän kyllä, jos tuli jo pikkusen housuun. Meinaa, heti kun mä sain käsiini tämän levyn, niin mä tiesin, että nyt puhutaan niin kuin jostain Ysärikesän niin kuin, ehkä niin kuin huippuleffoista. Tämmönen elokuva ei voi olla huono. Vuonna 1991 tehty Supernator, Robert Rundlen ohjaama. Ja, joo, arvaan kyllä. Robert Rundle ei välttämättä ole teidän ykkösohjaaja suosikkinne, tai edes ootteko ikinä kuullutkaan miehestä. Mä voin kertoa teille, että tää oli myös Robert Rundlelle ensimmäinen elokuva. Hän ohjasi tämän vuonna 1991. Sen jälkeen hän ohjasi 6 elokuvaa vielä, joista suurin osa oli lyhäreitä. Näytteli myös useissa näissä. Ja yksi nimike, mikä jäi tuolta ohjauslistasta silmiin niin, ja herätti meikäläisen kiinnostuksen, oli Divine Enforcer. Joo, kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Eli joku pappi alkaa vigilanteksi. Täytyypä tsekata heti, jos jostain semmoisen saa käsiinsä. Pääosassa Supernatorissa on Lonnie Shiler. Mies tuttu muun muassa Melrose Placeista. No on se jotain muitakin leffoja tehnyt sivuosin. Niin kuin jossain Honeymoonin Las Vegasissa oli joku sivuosa. Mutta niin kuin TV-näyttelijä pääasiassa. Toinen nimi, jonka oikeasti saatatte jopa tunnistaa, on William Smith. Hän on siis pitkän linjan näyttelijä, joka monista leffoista tuttu. Action USA, Maniac Cop, Red Dawn ja Conanissakin. William Smith oli Conanin isä. Kolmas näyttelijä, joka pitää mainita, on Jeff Jenkins. Ja sekin vaan sen takia, että hän on aivan Jabhet Koton näköinen. Ehkä lyhyesti kuvattuna tämän leffan tekijätiimiä, niin voisi sanoa, että tässä on ensikertalaiset kokeilemassa siipiään oman elokuvan parissa. Kohta ollaan perillä, niin mä kerron. Ei se varmaan. Joo, kohta ollaan perillä, niin mä kerron sitten Supernatorista lisää. No niin, nyt päästiin tänne nuotiopaikalle. Tosin tänne ei enää saa tehdä nuotio. Se oli vähän pettymys. Mutta onneksi on mukana lämmintä kaakaoa ja myös pikkusen hiukopalaa tossa. Mutta otetaan sitä ennen käsittelyyn jälleen tämä Supernator. Kuten niin tavallista, kyseessä on tulevaisuuteen sijoittuva jännäritoiminta-elokuva. Ja sen niin kuin näkee heti, kun pistää DVDn sisään ja menut aukeaa, niin defaulttivalintana DVDssä on tämä kohtausvalikko ja siinäkin lukee, että joku random skenes. Ja se koko DVD-designi on kyllä erittäin hämärä, mutta joka tapauksessa pääsin siitä yli ja onnistuin klikkaamaan leffan käyntiin. Leffa alkaa semmoisella kohtauksella, missä joku vanha mies, senaattori, on jonkun tämmöisen maksullisen leidin kanssa sitten mennyt johonkin hotellihuoneeseen ja aikovat siinä sitten käydä itse asiaan, kun sitten tänne hotellihuoneeseen yhtäkkiä hyökkääkin
muutama syborgi, jotka sitten tappavat nämä kaksi. No sitten siirrytäänkin luontevasti strippipaariin, koska alkukohtauksessa ei päästy niin pitkälle, että oltaisiin saatu paljasta pintaa esiin, nyt päästiin strippipaariin. Siellä sitten yleisössä on sekä ihmisiä että kyborgeja, jotka sitten niin kuin seuraavat tätä illan esitystä, joka jatkuu siis useita minuutteja heti tämän elokuvan alkuun. Että ollaan varmasti saatu hyvää täyttömateriaalia strippibaarista, kyllä. No, leffan päähenkilöt eli poliisipari saapuu tänne strippibaariin paikalle ja toinen sitten lähtee vessaan ja toinen jää sitten katselemaan esitystä ja sitten selviää, että tämä yksi esiintyjistä on tämän poliisin tyttöystävä tai vaimo, sen ei tarkemmin käy selville. Sitten täällä baarissa on myös vähän epäilyttävää toimintaa, siellä on jotain outoja henkivartijoita ja sitten sinne tulee kaksi tämmöistä vihaisen näköistä kyborgia. Hi, can I get you something to drink? Piss off, bitch. Fuck you, faggot. I'll show you. Sorry. Don't concern yourself with the bitch, brother. You know, we have work to do. Kun nämä kyborgit sitten kieltäytyy palvelusta, niin tämän jälkeen he suuntaavat tänne näiden henkivartijoiden tykö ja henkivartijat on selkeästi siellä suojelemassa jotain senaattoria, joka jälleen kerran on siellä tosi touhussa jonkun stripparin kanssa ja sitten he telottaa tämän senaattorin ja myös sitten lähes kaikki muutkin, ketkä siellä ravintolassa sillä hetkellä on. Ja täytyy sanoa, että tässä on niin kuin yksi niin kuin ikimuistoisimmista toimintakohtauksista. Tämä piti kelata kyllä pariin kertaan ja katsoa, koska no, mutta kuinka ollakaan, niin tämä poliisihan tietysti onnistuu ampumaan nämä kyborgit ja sen pari siinä loukkaantuu sitten tohinassa. Ja sitten ne menee tutkiin niitä kyborgeja ja käy selville, että ne oli niin kuin armeijan tekemiä kyborgeja. Että nyt ei ole kyseessä, että ilmeisesti tässä tulevaisuudessa niin on olemassa monenlaisia kyborgeja ja se on ihan ok. Mutta että nämä oli jotain armeijan rakentamia kyborgeja. Eli poliiseilla on nyt sitten selvitettävänä niin kuin tämmöinen joukkomurha ja täytyy selvittää, mistä nämä kyborgit on oikein tullut. Ensimmäisenä tämä poliisipari suuntaa sitten armeijan johonkin tukikohtaan ja menee sieltä kyseleen sitten joltain everstiltä, kenraalilta, kuka se nyt paikalla, että tiedättekö te mitään näistä kyborgeista ja tietysti armeijan miehet sitten kieltää, että ei, me ei tiedetä tästä yhtään mitään. Mutta sitten kun ne lähtee täältä armybeisistä, niin yksi tutkija sieltä juoksee perään ja sanoo, että hän tietää koko jutun, että hän kertoo teille tänä iltana. Että niin kuin, tavataan siellä ja siellä jossain kujalla ja mä kerron sitten, mistä tässä on kyse. Poliisit on tyytyväisiä tähän sitten ja menee raportoimaan omalle pomolle ja se pomo käyttäytyy jotenkin erikoisesti. Se sanoo, että ette saa mennä sinne tapaamiseen. Että niin kuin, tätä maailmaa ylläpitää, niin kuin tätä edes näennäistä rauhaa ylläpitää armeija ja poliisi. Ja me ei saada ruveta armeijaa tutkimaan, koska niin kuin sitten voisi tulla vaikeuksia. No, tietysti tämä poliisipari ei sitten kuuntele sitä pomoonsa, vaan ne menee sinne tapaamiseen. Ja kuinka ollakaan, niin nämä kyborgit tulee sinne ja ensin ne tappaa sen tutkijan. Ja sitten ne onnistuu tappamaan tämän poliisin parin, tämän Jabhet Koton näköisen tyypin. Ja sitten yksi niistä kyborgeista pääsee karkuun, mutta tämä poliisi McCord saa ammuttua ne loput. Kyborgi menee sitten vuorostaan raportoimaan omalle pomolle ja niin kuin tässä käy niin kuin aika lailla tämän leffan niin kuin rakenne. Tämä on tosi tämmöinen pelimäinen, että niin kuin ensin tapahtuu tämmöinen kohta ja sitten mennään raportoimaan jollekin. Ja nämä kaikki raportointihuoneet niin ne on varmaan ihan samoissa lavasteissa tehty. Siinä on vaan maalattu seinät eri väriseksi ja samalla lailla kaikuu kaikki tilat ontosti. Muutenkin tämän leffan äänentoisto on niin todella huonosti äänitetty. Joka tapauksessa tämä kyborgi menee raportoimaan sinne pomolle, joka on sitten joku kenraali Beck. Ja se kyborgi sanoi, että sen kanssa McCordin kanssa oli outo taistella, että se oli ihan kuin superihminen, että se ei ollut tavallinen, että hän ei ole ikinä niin kovaa tyyppiä tavannut. No, katsoja tietysti voi tässä jo pikkusen ruveta miettimään, että mikähän tässä voisi olla ratkaisu. Että no sitten
McCordilta kuoli tää pari, niin se hautoo kostoo omilla kämpillään, ne putsaa asettaa ja sitten sen tyttöystävä tai vaimo, mikä olikaan, niin on huolissaan, että et sä voi mennä nyt kostamaan tällä, että sä kuolet itse ja miten mulle sitten käy. Ja McCordi on vaan kovana, että ei mahda mitään, mun on pakko nyt mennä, mun on pakko selvittää tää homma, että ne tappoi mun pari. Mutta sitä ennen tietysti keritään niin kuin järjestään yksi seksikohtaus, että saadaan taas vähän paljasta pintaa ja pitkitettyjä otoksia niin kuin hyvin tämmöisestä 90-luvulle tyypillisestä niin kuin seksikohtauksesta. Tässä välissä on hyvä ottaa evästä. On täällä yksi vihis ja pari tämmöistä itse tehtyä pizzaslicea, jotka on oikein perinteistä tämmöistä retkiruokaa. En enää tarvitse katsoa, kun mä syön. Sitten seuraavaksi tässä sitten McCord sanoi, että nyt mä lähden sitten ja yllättäen tää sen tyttöystävä sanoi, että mä lähden mukaan. Mä haluan mukaan. Että jos sä kuolet, niin mäkin kuolen. Ja McCord sitten tietysti sanoi, että okei, tuu vaan. Ne murtautuu ehkä arkistohuoneeseen ja löytää sieltä tietoja näistä kyborgeista, että armeija onkin tehnyt niin kuin jostain murhaajista ja raiskaajista kyborgeja. Sitten selviää myös, että siellä on McCordin tiedot, että myös McCord on kyborgi. Kuinka ollakaan. Tätä se vähän ehkä enteili siinä aikaisemmin tämä meininki. McCord ja se muija jää kiinni ja ne viedään kuulusteltaviksi. Ja sitten nämä armeijan tyypit, niin ne alkaakin selittää, että itse asiassa homma menee näin, että 10 vuotta sitten armeija teki näitä kyborgeja, mutta sitten ne olikin yllättäen semmoisia, että niitä ei pystynyt hallitsemaan. Niin sitten armeija päätti tuhota ne, mutta kuinka ollakaan nämä kyborgit ei tykännyt tästä ajatuksesta ja ne pakeni ja ne meni maan alle piiloon ja oli siellä 10 vuotta. Ja nyt ne on ruvennut sitten tulemaan sieltä ja ne on salamurhaajia ja ne yrittää tappaa kaikki päättäjät ja armeijapomot ja kaikki. Ja McCord sitten kiristetään tätä sen tyttöystävää käyttäen niin kuin tehtävään, että se on ainoastaan semmoinen niin kuin kaikkein paras kyborgi, että sen tehtävä on nyt tuhota ne muut kyborgit. Ja koska tällä nyt ei oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa, niin se suostuu sitten ottaa tämän tehtävän vastaan. Sitten siirrytään johonkin tämmöiselle jengialueelle tai kyborgialueelle, en tiedä onko tämä joku kaupungin osa, mutta siellä on hämäräperäistä porukkaa ja paljon kyborgeja ja erikoisen laatusta viihdettä. Cyborg scum got the passion of a toaster. Some of my best friends are toasters. Humans bleed good. Humans bleed real good. Ja täältä se McCord sitten löytää kyborgien basin tosi nopeasti. Se menee sinne sisään ja tappaa yhden kyborgin, että se pääsee sormenjälkitunnistimella sinne sisään. Sieltä basista löytyy nopeasti tämä yksi kyborgi, joka aikaisemmin jo tappeli tämän McCordin kanssa ja ne ottaa sitten yhteen taas ja sillä on semmoinen heikkous, että sillä on päässä jotain johtoja ja sitten se nykäisee ne irti, niin sitten tämä kuolee. Ja seuraavasta huoneesta löytyykin sitten tämä kenraali Peck. Tässä pitäisi tulla niin kuin loppukähy, mutta itse asiassa tässä tuleekin niin kuin vaan todella pitkä selityskohtaus, kun tämä Peck selittää uudestaan ja uudestaan tämän, miten on mennyt ja mitä on tapahtunut ja katsojalle nyt ei jätetä sitten mitään kysymyksiä oikein avoimeksi. Tämä Peck on myös tämmöinen androidi tai kyborgi ja kybernaattorit on ollut semmosia jotain armeijan luomia supersalamurhaajia, robotteja, androideja. Tällä näin, tämä perustyypillinen kuvio.
Ja kun kenraali Beck saa selitettyä tämän historian uudelleen, niin sitten seuraa lyhyt taistelu, jossa sitten aika hienosti toteutettuna tämä McCord nappaa semmoisen rautakangen ja työntää sen Beckin tuosta rinnasta läpi. Ja sitten tönää sen vielä semmoista ydinjätesäiliöä vasten, niin sitten tämä Beck kuolee. Kaiken tämän jälkeen McCord palaa sitten sinne Army Basille ja ottaa sieltä nopeasti vaan sen tyttöystävän, jättää kaikki eloon ja vaan kaappaa sen sieltä mukaansa ja onnellinen musiikki ja lopputekstit. Näyttely on peruskamaa, taas tätä niin kuin aivan järkyttävää kesäteatteria. Tekninen toteutus on melko, sanotaan, heikkoa. Varsinkin äänipuoli, niin tässä lopussa, just missä tämä kenraali Beck selittää jotain asioita, niin puolet jää ymmärtämättä, koska leffassa ei ole mitään tekstityksiä tässä versiossa ja se puhe on niin epäselvää. Vielä kun tällä näyttelijällä on niin matala ääni. Lavasteet on myös tätä peruskamaa, eli lavasteseiniä kysähkyhätty nopeasti maalattu eri värisiksi johonkin halliin, missä kaikuu. Ja niin kuin sanotaan, tämän poliisipäällikön sitten sen armeijatyypin, niin kuin, sitten oli vielä joku kolmaskin toimistotila, mikä oli varmaan ihan täysin sama tila, missä on vaan vähän vaihdettu järjestystä ja vähän maalattu seiniä eri värillä. Se, mikä tämän niin kuin erottaa niin kuin edukseen muista Ysärikesän leffoista tähän asti, niin on tämä mielikuvituksen kuus. Hypernauttien maskeeraus on hauskaa, se on hassun näköistä, täällä on niin monenlaisia erilaisia syporkeja ja se on tosi hauskasti tehty. Ja sitten kaikki toiminta on niin huono, että se on oikeasti hauskaa. Tämä leffa ei ollut tylsä. Tämä oli omaperäinen, siis niin omaperäinen kuin tällä samalla käsikirjoituksella tehdyt leffat nyt yleensä on. Mutta selvästi tässä oli tekijöillä ollut niin kuin intoa. Ja tosiaan kun tämä oli niiden ensimmäinen, tämän ohjaajankin ensimmäinen leffa, niin ehkä jos se tekisi 5 samanlaista leffaa, niin ei se enää sitten olisi edes niin kuin hauskaa. Mutta kyllä mä tykkäsin tästä kyllä ihan vilpittömästi. Tämä viihdytti minua. Leffassa oli myös niin kuin harvinaisen hauskaa puvustusta. Tässä niin kuin hahmojen asut oli niin kuin semmoista niin kuin ihan trash-videoluokkaa. Että tulee mieleen niin kuin hyvin semmoista vanhat hyvät ajat. Tässä niin kuin... Hei, kuka se on? Humans bleed well. Mitä sä täällä teet? Humans bleed very well. Mutta joo, ei tässä paljon muuta. Kiitoksia vaan seurasta ja palataan ensi viikolla asiaan.